Ei, tässä ohjeessa näytä miten tehdään reittimäinen liikuntapaikka, lisätään tuonne kartalle sellainen. Eli kirjoitetaan sinne järjestelmään sisään omilla tunnuksilla ja niillä käyttöoikeuksilla, mitkä on siihen tiettyihin liikuntapaikkoihin tai tiettyyn kuntaan saatu. Ja nyt kun ollaan siellä tilanteessa, niin sitten mennään tänne vasempaan alakulmaan taas, sitten lisätään liikuntapaikka, painetaan sitä painiketta ja valitaan täältä liikuntapaikkatyyppi. Nyt kun ollaan reittimäistä liikuntapaikkaa lisäämässä, niin niitähän valintoja on vaikka kuin paljon, mutta helposti saadaan esimerkiksi näkymään sellaiset liikuntapaikat, jonka nimessä oikeasti on reitti, niin täältä voidaan ottaa vaikka tämmöinen kävelyreitti tähän esimerkkiin. Ja sitten napsautetaan OK-painiketta ja nyt ollaan jo valmiiksi oikealla zoomaustasolla, niin ei tarvitse siirtää karttaa lähemmäs, niin voidaan laittaa lisää kartalle ja sitten tämä hiiren osoittimen alle taas tämä sininen pallukka ilmestyy ja voidaan alkaa tämän reitin piirtämiseen. Napsautetaan hiiren vasenta painiketta ja tästä alkaa tämmöinen reittiviiva tulla tänne maastoon ja sopivin väliajoin napsautetaan tuota hiiren painiketta, niin se tekee aina sinne oman reittipisteen. Eli siinä, jos tämä reitti on tämmöinen polveileva, mutkikas reitti ja noudattaa jotakin tiettyä maastossa olevaa uraa, niin silloinhan se on kaikista järkevintä niin yrittää mukailla sitä uraa niin hyvin kuin pystyy. Ja tätä reittikeometriaa voi sitten muuttaa ja muokata myöhemmin. Lisätä reittipisteitä, poistaa niitä ja siirtää toiseen paikkaan. No nyt ollaan tämmöinen pikkuinen reittiosa tähän piirretty, niin voidaan päättää sen osan piirtäminen napsauttamalla hiiren painiketta 2 kertaa. Ja jos tässä vaiheessa ei tarvitse muuta tehdä, niin voidaan napsauttaa, että valmis. No nyt ollaan piirretty ensimmäinen reitti. Olen tähän täyttänyt jo valmiiksi esimerkin vuoksi näitä tietoja, antanut kuvailevan nimen tuolle reitille ja määrittänyt sitten nämä muut mahdolliset tiedot, mitä on tässä tapauksessa niin mahdollista syöttää. Että kannattaa syöttää mahdollisimman kattavasti ne, mitkä on olemassa. Ja sitten napsautetaan tallenna painiketta. Nyt meillä on liikuntapaikan geometria piirretty maastoon ja on sille annettu myös nämä tarvittavat perustiedot. Niin täältä kun on valittu se liikuntapaikka, minkä tietoja halutaan muokata, niin voidaan valita tämmöinen muokkaa painike. Niin tässä muokkaustilassa pystytään muokkaamaan sekä näitä teksti- ja numeromuotoisia tietoja, lisäämään lisätietoja, esimerkiksi reitin pituus, se voidaan laskettaa automaattisesti ja antaa tästä muutakin mahdollista tietoa. Ja sitten kun nämä tiedot on oikein, eli jos nyt vaikka täällä puhelinnumero sattuu olemaan puutteellinen tai virheellinen, niin tätä voidaan käydä muuttamassa ja mitään muuta hyvänsä kenttää, mikä täällä on olemassa. Sen jälkeen, kun se on valmis, niin voidaan panna tallenna painiketta. Ja sitten näyttää, että tallennus onnistui silloin, kun on onnistuttu näitä tietoja muuttamaan. No, mutta jos nyt ollaan siinä tilanteessa, että halutaan myös tuota reittikeometriaa lähteä muuttamaan, eli ollaan vaikka summittain piirretty tänne tämä reitti, ja halutaan nyt vaikka tehdä sillä tavalla, että vähän tarkennetaan ja muutetaan näitä reittiviivoja, reittipisteitä, niin yksinkertaisesti mennään tänne vaan reitin kohtaan ja hiirellä tänne reitin päälle, niin ilmestyy tuo sininen pallukko ja nyt voidaan sitten tänne lähteä näitä reittipisteitä lisäämään ja muuttamaan tätä reittiä tänne mukailemaan tätä varsinaista polkulinjaa, jos nyt esimerkiksi halutaan sillä tavalla, että se tulee täsmällisesti tänne polun päälle. Tietysti siinä tapauksessa, jos piirretään aivan täysin uutta reittiä maastoon, missä ei mitään valmista polkua vielä välttämättä ole, niin tämä ei ole ihan niin millin tarkkaa silloin siinä tapauksessa. Mutta joka tapauksessa tämä esimerkki nyt koskee sitä, että
näin voidaan tätä reittikeometriaa lähteä tässä muuttamaan. Ja voidaan tätä karttanäkymää siirtää joko sillä tavalla, että painetaan hiiren vasenta painiketta alas ja ruvetaan raahailemaan oikeaan kohtaan, tai sitten näille roolipainikkeille. No nyt jos meillä on vaikka piirretty reittiosa ja halutaan sitä vaikka jatkaa, niin mennään tänne muokkaustyökaluihin, lisätään vaikka reittiosa täältä, niin sitten taas päästään sinne tilaan, että missä voidaan jatkaa tätä reittiä vaikka sieltä, mihin viimeksi jäätiin. Ja nyt lähdetään vaan piirtämään sitten uutta reittiosaa tänne näin. Ja samalla tavalla se käy niin kuin tuon ensimmäisenkin reitin osan piirtäminen. Sitten mihin se halutaan päättää, niin sitten vaan painetaan hiiren painiketta 2 kertaa. Silloin se reitti päättyy siihen. No jos tämä on ok näin, niin voidaan laittaa, että talleen. Ja sitten lopuksi vielä, että miten tämmöinen reittimäinen liikuntapaikka poistetaan. No se poistetaan samalla tavalla kuin minkä muun muotoinen liikuntapaikka tahansa. Eli on valittu tämä liikuntapaikka tässä tilanteessa nyt, mikä on esimerkkinä piirretty, niin sitten mennään taas tänne vasempaan alakulmaan. Täällä on tämmöinen poista liikuntapaikka roskakorikuvake. Napsautetaan sitä ja määritellään poiston syy, joka nyt on tässä tapauksessa voi olla käytöstä pysyvästi poistaminen, väliaikaisesti poistaminen, tai sitten ollaan syötetty väärä tieto, tai niin kuin nyt, että ollaan syötetty tietoa, jota ei haluta sinne kaikkien näkevän, koska tämä on vain tämmöinen esimerkki, niin silloin otetaan, että väärä tieto ja poista. Noin, ja se järjestelmä kertoo, että tallennus onnistui, ja nyt meillä ei sitten ole tuolla kummittelemassa tämmöistä esimerkin mukaista reittimäistä liikuntapaikkaa enää täällä LIPAS-järjestelmässä.